No niin. Nyt ollaankin pitkästä aikaa niin iltakalassa. Iltakalastelulla niin lähdetään hakemaan tästä kivikolta niin ahventa. Tässä on todella hyvin niin tullut päivisin ja aamuisin kalaa. Saatiin junnujen kanssa, niin top 10 oli niinkin hullu kuin 5 kiloa. Niin nyt sitten yritetään vähän jikillä ja toki sitten myös mato-onkeekin tähän, jos tässä tulee niin kalaa tähän lähelle. Ruvetaan kalastamaan, ei se sen kummasempaa. Tervetuloa mukaan. Joo, tää haisee nyt vähän mato-onginnelta tämä. Joo, oikein. Otan vähän tohon vielä. Se on aliarvostettua mato-onki. On nimittäin hiukkapaikkauskollisia nuo ahvenet. Ne on ihan siinä. Niin kuin sinne 3 metriä tohon veneen reunasta. Otan tuon mikä roiskasen. No niin, mä sain kato päivän eka. Oi. Siinä kun on sitä ihan uskomaton määrä kalaa parkissa. Ja se tosta kohta. Istuhan kuule tuohon kylmälaatikon päälle, otetaan kokikset ja katsotaan näitä mato-onkia. Mulla on ihan 100 varma kutina, että ihan kohta lähtee. Mäpä vilkasen ensin, että se ei oo syöty. Ei oo syöty. Joo. Nyt vaan kun alkaa se syönti, niin se on siinä. Ei tästä kannata lähteä mihinkään. Tuossa on 10 semmoista hyvää ahventa. Ei silloin mennä. Just siinä. Kato. Onko hyvä? On kelvollista. Nyt ei kyllä lähde yhtään. Loppu kädet kesken. Niin. Mutta siis ruokakala. Kyllä. Ja näitä tossa on ja varmaan isompiakin. Sulla vie. On kanssa. Vie. Ja otetaanko sitten, yritetään ottaa kaverille haavi. Niin, kyllä. Mutta tossa kyllä huomaa sen, että lapset oli sen verran hyvän mittaisia, että ne ei niinku... Oho. Sä saat se sinne koriin. Saa. Lapset oli sen verran hyvän mittaisia, että ne ei niinku... Ne ei saanut sitä kalaa nostettua veneeseen. Niin kyllä. Se oli just hyvä. Aha. Tosta saa sitten. Jos tarvii. Kato heti. Toi taitaa olla vielä sen verran pieni, että eiks toi tuli? Mä otan se irti. Joo, sit viiän mulla. Eikä jää. No joo. Otetaan. Olisiko se? Noin päin. Ja tässä on malliesimerkki, että veneessä voi vähän rymistellä. Onko liian pieni? Vois olla. Nyt lähtee. Toi tulee vielä tälleen. No ikävä kun noin riuhtoo ton... Kiipee madot tänne siimaan. Niin. No sen painaa alas vai jos saa jotenkin siihen koukkuun, niin hyvä. Ei sillä oo. Ja niin kuin näette, niin noita kaloja on tossa ja siinä on muutamia isompia ja muutamia pienempiä ja toivotaan vaan, että saataisiin niitä isompia tänään.
Sieltä. On. Oikein. Niin sulle pitää se toinen puntti laittaa sitten. Eikö nyt sillä on joku vika taas? Kyllä saa sen taas. Tää on ihan hyvä. Mihinkä se näyttää? Siinä on haavi nyt puolessa välissä ruutua. Mennäänkö sillä? Mikä? Haavi keskellä ruutua. Joo, se on ihan hyvä. Käy siitä. Ei tää niinku mitään huippusyöntiä kyllä vielä oo. Niin, eikä nyt superahneella ole vielä. Ai, kokiiksetkin. Ukilla oli hyvä, kun se aina istui ja likuusmato on molemmille puolelle 3. Ennen. Aina veteli. Sitten kun se alkoi se syönti, niin ei siinä ollut mitään järkeä. Se ei kerennyt yhtä särkeä nostaa, se sai niinku se ongen pystyyn ja sitten jätti sen niinku siihen pintaveteen, että se oli niin korkealla se vapaa. Nyt taitaa tulla, onko sinulle vai Sulla taitaa joku olla. Oh. joku viede? Heti kun katsoo jonnekin muualle, niin En ylettänyt siihen. eikä haittaakaan. Siinä on nyt sitä isompaakin kalaa näköjään alla. Ja 4 metriä. Sulla on vähän liian kaukana. Niin oikeasti nyt voi sanoa, että nyt ne on niinku pienessä nivaskassa. Niin tossa missä mulla oli. Ihan 1,5 metriä veneen reunasta. Tosta. Niin, just siitä. Se tippui just sinne. Kohta lähti joku jo hakemaan. Kattoo ja... Tässä ei nyt tärppää niinku madonvaihto. Good boy. Veret tuli. Noniin, siellä mennään. Oikein hyvä. Oikein hyvä. Ja näköjään pitää ehkä virittää vähän syvyyttä. Kun ei nuo kovin ahneesti nyt ole hakenut tuolta. Ikäviä kalatäitä oli taas. Taas mennä sekaisin. No katsottu. Tossa on matoja. Oli se sekaisin. Ei. Onko päivän ekat tuplat? Oisko? Nyt on ainakin parempi. Nyt on siimat sotossa. No, nytkö on? Onko? On. Vitsi, älä karkaa. Ota vaan haavia. Yes. Just ajattelin. On. Ihmettä mennyt siimat sotku. Niin mä katon kasti.
päästä sotkea, mutta ei. No niin. Tämähän oli hyvää vaan päristelyä tässä pinnassa. On kyllä komea. Ja ei tarvinnut kyllä paljon siirtyä. 3,8. Ei nuo kalat lähtenyt niinku mihinkään tosta päristelystä. Ja siis ne on ihan uskomaton, se on ihan muutaman metri matkalla. Tässähän ihan sytty tää on. Tää on. Mä en oo kerennyt sitä kokkolaisaukasta. Ei kun kerkesin, mutta en kerennyt ottaa hörppöä, koska silloin meni toi veden alle toi koho. Aliarvostettua mato onkin. Se on hyvä Sulla katsoa. Sunkin pitää saada 20 senttiä syvemmälle. Olisiko siitäkin? Koska ihan oikeasti ne on niinku ihan siinä vieressä koko ajan. Ja mä annan vieläkin seuraavan tarpeen, otat sä kanssa, niin sitten vaihdetaan. Siinä se on 20 senttiä sun mado. Nyt taitaa tulla sulle. Ihan iholla. Ei, hylky. Sä oot liian ylhäällä. Ja kato mulla vielä. Joo, kyllä. Uskotaan. Otappas. Ihan siitä kuule. Oho, no. Ja ihan onnettomalla pikkumadolla. Tuo. Vähän kokosta. Jöllykkää. Ja sehän lähti kiltisti. Siitä kun takaisin onkin laitetta. Tuon verran lisää. Sori, tuli Tää... 30 senttiä, en uskonut sun. Ja tää on joku 3,2. Oho, on. Levysti. Kato, heti. Ja mulla viiä. Mulla on kans hyvä. Tuplat, ei. Ja löin väärälle puolelle haalia. Joo, ei kerennyt mato suoraksi tonne. Siis ihan uskomatonta, että sen pitää niinku olla tuossa parvessa sen madon, että se maistuu. Ne ei jaksa sieltä nousta. Sitten mentiin. Ei vitsi. Onko vielä mado? Ja ihan onneton pikkupalanen matoa. Kyllä. Se vaan maistuu. Tossa on pihit, jos tarvii. Ne on aika jämäkät ne koukut. Joo, ehkä se oli tuolla kusisesti vähän kiinni. Toi ei oo tossa niinku valmiina, niin... No. Mites siellä ei nyt ole yhtään onkea vedessä, vaikka kala on noin perkeleesti alla? Pitäis mato vaihtaa, mutta kun nyt on kuuma hetki, niin... Minnekä se matorasia meni? Tossa. Sieltä. Ja siis kyllä tää pitää vaan uskoa, että kyllä sillä paikalla on aika paljon väliä. Oho. Me oltiin tässä 5 metrin päässä ja ei mitään. Ja sitten tähän kun tultiin. Ja sitten toi korkeuskin. Että niinku mä sain monta kalaa, sä et saanut mitään. Kyllä. Ja sitten pikkunen siirto niin heti. Pakko se uskoa. Sua nyt näyttää olevan niin lähellä, että mä oon valmis. On ne hyvin, on ne hyvin. Kato, mullakin. Ota vaan tänne päin. Uusi tiputus, jos ei muuta. Puolet hävisi madosta.
Se on vielä On hyvä. No, Siinä ne on. Se oli metristä kiinni. se oli metristä kiinni. Pieni. Ja vei madon. Oli kyllä ihan särki. No ehkä enemmän tuossa perän puolella nyt. Ihan huumorilla katon, että vanka kokoinen tämmönen. On se 35. Niin. Niin. Onko hyvä? Tai no, nyt se kääntyi ehkä. Otetaan tuo. Joo. Tuntuu, että nämä pienemmät on niinku vetässy nää niinku jonnekin perään Niin jo. rösteriin asti. Isommilla on ollut tuossa huulissa. Jep. Nyt on niin herkullisen näköinen, että ei ota kuin 5 sekuntia tää mato. Onko ne siinä? On. Selvästi. On valmiina. Tää on 5 sekuntia, kun mä tän tiputan, niin tulee Onko hyvä? tosta. 1, 2, 3. Ei kerkeä edes 4, pudota toi maton. 5. Se jo luuli, että siellä olisi. En ole se pystyyn taas. En tiedä mitä tekee. Siinä on liian pieni puntti. Ei, kun se on aina ennen ollut pystyyn. Siitä on hävinnyt se puntti. Onko? Oh. No niin. Ei, onhan se hävinnyt. Ilmanko se? Hyvä nivaska. Olisiko semmonen 3 kiloa? No niin. 3 kiloa kalaa. Päästetään verestymään ja nyt taisi tulla se. Montako siellä on mahaa pystyssä? 6, 7. Joo, niillä me pärjätään. Nämä loput oli tämmösiä reilu 100 rammasia. Niin hyviä ruokakaloja, mutta päästetään takaisin. Hyviä kyrmyniskoja tulossa näistä. Onhan siinä niitä. Ja siltä verta tulee. Mihin päin sä oot menossa? Roikota näitä, että tulee pahimmat määrät vettä pois.